Joo, eli siis mun nimi on Pete Nieminen, teen graffiti-juttuja ja työpajahommia ynnä muita hip-hop-kulttuuriin liittyviä juttuja nimellä Hende, joka on oikeastikin mun toinen nimi. Ja tää aihepiiri käsittelee aika pitkälti sitä samaa asiaa, mitä nyt tällä hetkellä työstän opinnäytetyötä tuonne Metropolian kulttuurituotantoon. Ja sen tulevan opinnäytetyöni, joka nyt on toivottavasti aika loppumetreillä, niin sen nimi on siis hip-hop-kulttuurin eri osa-alueiden käyttö peruskouluopetuksessa. Ja lähdetään tästä eteenpäin. Katsotaan mitä tulee. Mutta lähdetään nyt ihan niin kuin alkuhommaan, eli back to basics, niin kuin sanotaan. Tässä on tämä kuvituskuva on Helsingin graffitikirjasta ja 98 siis ilmestynyt, ja tämä on siinä yhteydessä kirjan lopussa, kun selitetään graffitiskeiden ikään kuin sanoja, slangisanastoa tavallaan niin kuin suomeksi. Ja siitähän nyt selkeästi nähdään, että tämä on tietysti ikään kuin vitsinä tehty silloin, tämmöinen lastenkirjamainen kuvitussysteemi. Ja samaan ajapiiriin myös Asa on riimitellyt, että nyt en valitettavasti muista biisiä, mistä tämä laini on, mutta räppää, että Helsingin graffiti kirjaksi kouluun. Eli tavallaan niin kuin tämmöisistä asioista ollaan laskettu leikkiin jo ajat sitten. Mutta sitten, kun katsotaan nykypäivän tilannetta, niin tämmöinenkin kirja on julkaistu, tämmöinen niin kuin lasten kirja, mikä on siis ihan pikkuvauvoille, koska täällä on nämä kovat sivut, että sitten kun se puklu tulee, niin se voi pyyhkiä ja näin poispäin. Eli Hip Hop Board Book. Ja täällä on myös sitten tämmöinen kuva, jossa on, täällä selitetään kaiken maailman, siis mikä on mitäkin kavereita sun muita. Ja sitten on Metro ja taide. Ja tietysti tämä koko aukeama, niin sehän viittaa Subway Artiin, joka on siis alan raamattu, mistä itse opeteltiin silloin aikoinaan kirjastosta näitä graffiteja. Ja tämä on siis ruotsalainen Dokumentary Pressin kustantama kirja. Ja tässä on toinen kuva siitä samasta. Eli kaveri on nukkumassa, mutta kuitenkin sit pystyy niinku tekemään aika monenlaisia johtopäätöksiä tästä ympäristöstä, että missä se nukkuu ja millainen se huone on ja näin poispäin. Mutta sitten mennään tähän meikäläisen hommaan, eli tavallaan niinku mä teen käytännössä sitä samaa, mitä on tuossa kirjassa, ja sitten just Helsinki Graffiti ja sitten Asa on riimitellyt, mä oon siis syntynyt 74, eli näyttäytyi just 43. Eli siinä mielessä tavallaan vaikka jonkun mielestä voi kuulostaa, että joit vanha äijä, mitä se sieltä niin touhuu ja niin kuin se juna meni jo ja kaikkea tällaista. Mutta sitten taas mun mielestä on silleen siistiä, ikään kuin sama juttu kuin tuosta Jontista ja Shakasta oli puhetta, niin kuitenkin silloin ehkä se oli niin kuin ihan hyvä, että tavallaan niin kun on päässyt näistä asioista puhumaan ja niin kun pitää näitä työpajahommia sun muita vasta tässä vaiheessa, kun on niin kun Shakallakin on lapsia ja ajatusmaailma niistä rataäänitteen aikaisista jutuista on aika pitkälti muuttunut sun muuta. Tavallaan niin kun, että me voidaan sitten taas ehkä käyttää sitä klassista, että älä tee niin kuin minä teen, vaan kuten minä sanon. Mutta tämä kuva on Team Halon päiväkotikiertueen Vantaalta 2014. Kierrettiin muutama päiväkoti ja opetettiin lapsille viittomakielistä räppiä ja maalattiin niiden kanssa niiden päiväkotien palloseiniä. Sitten tässä esityksessä pitäisi tietysti käsitellä tämmöistä niin kuin pedagogiikkaa ja tämmöiset hienoja sanoja. Niitä on ainoastaan ja vain tässä ruudussa, koska ne on mulle niin vaikeita sanoja. Mä enemmän niin kuin mieluummin
on se tyyppi, joka kaivaa sitä ojaa ja aina niiden, jotka seisoo siinä ojan tientareella ja sanoo, että sä teet ton nyt väärin, niin antaa muiden sitten spekuloida, että miten mä nyt teen tai niinku muuta, että mä nyt yritän kuitenkin saada vaan asioita aikaan. Mutta sosiaalikulttuurin innostaminen on niinku tää läppä, mitä tässä nyt niinku haetaan, ja sehän tähtää tietysti kulttuurisen demokratian saavuttamiseen ja kasvatuksellinen toimintamuoto yhteiskunnan parantamiseksi nimenomaan ja sitoutumista solidaarisuuden arvot tiedostavaa yhteiskuntaa. Tämmöiset kaikki asiat niin kuin pyritään kollegoiden kanssa tuolla viestittämään niille oppilaille. Ja tämä viimeinen nyt on niin kuin aika tärkeä. Keskeisiä käsitteitä: yhteisöllisyys, osallistuminen, herkistyminen, dialogi, luovuus ja toimintaan sitoutuminen. Joka sitten taas niin kuin kaikki nämä asiat vaikuttaa just siihen, että niin kuin pyrittäisiin mahdollisimman vähän, mahdollisimman paljon pyrittäisiin siihen, että ei menisi niin paljon porukkaa sinne syrjäytymiseen ja niin kuin siihen ikään kuin paheiden ihannointiin. Tässä nyt näitä hommia teen osittain välillä niin kuin itsekseni, sitten välillä Team Halo-nimisen porukan kanssa, välillä Project Five-nimisen porukan kanssa. Et vähän niin kuin, kun miettii näitä nykypäivän muusikkoja, vaikka jotain Pyhimystä, niin sehän soittaa tai soittaa. Mutta siis esiintyy monen kokoonpanon kanssa ja itsekseen. Ja samat vaikka PFS, Karri ja näin poispäin. Että et tavallaan niin kuin, ei voi ikään kuin tänä päivänä olla vaan ikään kuin sen yhden jutun varassa tai yhden bändin tai tämmöiseen. Että tavallaan niin kun on ihan hyvä, että on useampia projekteja, joissa pystyy ajoittain vierailemaan ja tekemään sitten sen rinnalla sitten jotain soolohommia. Ja tämä kuva on Kannelmäen peruskoulusta 2015 vuodelta. Ja siinä on, sillä kertaa meitä oli vetämässä siellä minä ja Sainmark ja Iina Salin ja Noora Mahmud ja Ruudi Rock ja sitten tietysti noin Kannelmäen peruskoulun, taisi olla kaikki viidennet ja kuudennet luokat sitten oli sillä kertaa kohderyhmänä. Sitten toinen organisaatio, tämä Break the Fight, Arja Tiili Dance Company pyörittämä, niin siinä on myös useampi eri osa-alue. On tietyt päivämäärät, jolloin mennään tilaajan kouluun kautta muuhun organisaatioon. Tuossa viime talvena käytiin muun muassa Vantaan vankilassa vetämässä nuorisovangeille siellä työpajoja. Ja sitten tämä on Myllypuron ala-asteelta viime vuodelta ja niiden kanssa treenattiin siellä niiden koululla muutama kerta ja sitten loppujen lopuksi lyötiin ikään kuin kaikkien työpajojen palaset yhteen ja niistä muodostettiin semmoinen esitys, jonka nämä oppilaat sitten esitti tuolla Kulttuurikeskus Kaisassa. Nyt sitten mennään tähän, että tavallaan niin kuin, että mitä me sitten siellä tehdään ja varsinkin sitten kerron tämän oman ruutuni enemmän, mutta esimerkiksi Team Halon kanssa, sitä mä nyt käsittelen tässä esimerkkitapauksessa eniten, koska siihen Team Halo on se mun opinnäytetyön tilaaja myös. Ja siellä on siis, se on Sainmarkin perustama organisaatio ja mennään ikään kuin se viittomakielinen rap sillä tavalla edellä, mutta sitten nämä kaikki muut toiminnot tukee sitä. Ja siinä on viittomakielisen rapin lisäksi graffiti, beatboxing, tanssi, laulu, musiikki. Ja ikään kuin, vaikkei nyt kaikki välttämättä niin hip-hoppia olekaan, mutta kuitenkin ilman näitä kaikkia osa-alueita ikään kuin ei välttämättä sitten, ne kuitenkin omalla tavallaan kuuluu, vaikka ne niin välttämättä niin puhtaasti siihen nelikkoon tai viisikkoon niiden elementtien suhteen kuulukkaan.
Eli tota, toimintamalli on lähinnä tällainen, että teet perässä jos osaat. Vähän niin kuin olen itse käyttänyt semmoista vertausta, että kun pikkujätkänä lähdin papan kanssa kalaan ja sitten istuttiin sen veneessä ja sitten se neuvoit, mitä panna sen mato koukkuun ja tuli kalaa tai ei. Mutta se pääjuttu oli tavallaan se, että ollaan siinä vanhemman henkilön kanssa, vietetään aikaa kahteen Pekkaan, jutellaan niitä näitä, että mitä menee koulussa tai mikä harmittaa tai mitä toiveita. Ja sitten se kalastaminen on niinku se juttu, että siinä ikään kuin keskitytään siihen ja sitten vahingossa tavallaan niinku jutellaan kaikenlailla muita juttuja. Ja tota, tässä siis ensin näytetään vähän esimerkkiä, erilaisia kirjoja. Tässä on tämmöinen graffiti-värityskirja, jossa on muun muassa, no toi nyt vähän huonosti näkyy, mutta tuossa on Jani Tolinin biisi tuossa, jonka joku on edellisessä työpajassa jo värittänyt, ja sitten täällä on jonkun toisen tekemä. Mutta tavallaan tuo värityskirjakin, että se on lapsille aika helppo tapa, niin kuin luonnollinen väline niin sanotusti. Ja tota, sitten sen jälkeen, kun on katsottu vähän niitä kuvia ja olen kertonut jotain historiajuttuja, vähän, että miten graffiti on syntynyt ja kysellyt, että kuinka moni on kokeillut spreimaalipulloa ja kaikkea tämmöistä ikään kuin semmoista kevyempää tutustumista, niin sitten ruvetaan niihin hommiin varsinaisesti. Ja tota, ensin tietysti luonnostellaan ja yritän painottaa sitä, että ensimmäiseksi ei oteta sitä mustaa tussia tai mustaa spreimaalipulkkia, vaan kaikki lähtee lyijykynästä ja kumista. Ja ensin niin pitää olla se idea, tai vaikka ei olisi välttämättä sitä ideaa, niin tekee ainakin jotain ja niin yrittää vähän rapustaa siihen jonkunnäköistä kuvaa tai kirjainta tai jotain muuta. Ja koettaa tavallaan niin kuin miettiä jotain siihen omaan elämään liittyvää ja mitä haluaa sillä teoksella sitten viestiä ja semmoista sisältöä. Sitten tulee ajoittaa sellaisia tilanteita, jolloin täytyy sitten laittaa vähän vetää hehat ylös ja ravistaa jotain sieltä, eli laittaa itseensä likoon. Ja siellä on aina tietysti jotkut haluaa piirtää vähän niin kuin tarkemmin ja on niin kuin paljon asioita, mitä sitten haluaa työntää sinne paperiin. Ja sitten kaikki ei kuitenkaan jaksa välttämättä keskittyä niin paljon. Ja sitten voi tulla tilanne, että jos mä en keksi enää mitään, mitä mä sitten voin tehdä. Ja tässä nyt oli, tämä oli vissiin Myllypurossa tämä tilanne, että tota, sitten mä vaan sanoin, että no niin, kun mulla on tuossa noita tatuointeja, niin tehkää muutamia lisää. Ja sitten saatiin ihan hauskat hetket siitä. Sitten sen jälkeen, kun ne luonnokset tehty, niin sitten sen jälkeen normaalisti otan heidän piirrokset kotiin ja sitten levitän ne keittiön pöydälle ja sitten rupean sieltä poimia niitä. Usein jopa niin kuin leikkaan saksilla ihan palaset. Tämmöisiä, että nämä on nyt niiden päiväkotilasten, että sen takia tässä on enemmän tämmöistä, ei juurikaan nyt kirjaa, niin. Mutta sattui nyt olemaan tämmöinen paras kuva tästä työvaiheesta, niin otin sen. Ja tota, sitten niitä vähän niin kuin katon sillä tavalla, että mistä tavallaan niin kuin pystyy sitten tekemään sen semmoinen kollaasimainen luonnos, jota sitten lähdetään toteuttaa loppupeleissä. Ja tota, sitten seuraava kerran, kun tavataan siellä koululla kautta järjestävän tahon tiloissa, niin sitten suoritetaan äänestys. Tämä on Myllypurosta, missä tietysti kun se metro menee siinä vieressä ja metrojunatkin aika pitkälti kuuluu tuohon graffiti-historiaan, niin tota, moni sitten valitsi tehdä metron sitten piirtää. Ja koska niitä tuli niin paljon, sitten mä kiinnitin ne magneetilla liitutauluun ja sitten suoritettiin äänestys. Ja tota, numero 7 näköjään voitti, saadaan 7 ääntä. Sitten ruvetaan toteuttaa. Ja tota, siinä sitten taas, mun mielestä tämä kuva kertoo taas enemmän kuin 1000 sanaa, että tota, älä potki palloa tähän ikkunaan ja kameravalvonta ja mitä ne lapset saa tehdä siellä koulussa. Ja sitten tulee meidän porukka ja laittaa ne maalaan graffiteja. Yhdessä kannelmäis tehtiin irrallisille levyille ja tota, Laakavuoren koulussa ja tota,
Myllypurossa maalattiin suoraan seinään. Jälkimmäisessä oli vielä silleen, että siellä kyseisessä seinässä oli presidenttien kuvat, jotka siirrettiin syrjään, että saadaan maalle. Ja eli siinä sit niinku taas tavallaan niinku ne perusteet, että mitä saa tehdä, missä, minne, miksi teen sen, kenen kanssa, teenkö yksin, kaverin kanssa, keiden kavereiden kanssa ja kuinka sit sitä tehdään. Ja nyt jos jotain hirvittää tässä vaiheessa, että kuinka niinku me opetetaan tämmöiset väkivaltavälineitä niin kuin spraymaalin käyttöön, niin tietysti just tämä, että kun on sitä omaa lasta ja tavallaan niin kuin se kypsyys näissä asioissa, niin totta kai me sanotaan, että älkää olko idiootteja. Vähän niin kuin siis Dudsonit käyttää tätä, että älä ole idiootti, älä tee niin kuin me teemme, tai jotenkin näin. Niin vähän sama, että totta kai sitten tulee myös kerrottua se, että tämä on semmoinen väline, että täällä pystyy tekemään paljon hyvää, mutta täällä saa myös itsensä suuriin ongelmiin. Että kannattaa todella tarkkaan miettiä, että mihin tekee ja mitä tekee ja näin poispäin. Että, nykyään on kuitenkin onneksi niin paljon noita luvallisia seiniä. Ja jos ei ole luvallista seinää, niin sitten voi käydä hakemaan vaneria kaupasta ja panna vaikka kotipihalle semmoisen seinän, mihin voi maalata ja niin kuin näin poispäin. Ja tämä on vastavalo tietysti otettu kuva, mutta jos sen verran siitä näkee, että täällä on jotain päälakia ja sun muuta, että nämä on maalaamassa seinää sisällä. Sitten se kiinnostaa kuitenkin niitä koulukavereita, jotka yrittää kurkkia ulkoa sisään. Ja oikeasti tulee tämmöisiä tilanteita, että ne, jotka on siinä työpajassa, niin kyllä, että onko pakko mennä välkälle, vaan niin kuin haluaisi tehdä sitä, mitä ovat tekemässä. Mä en tiedä, onko matematiikka tullut sama. Sitten tässä on tosi hyvä kuva, niin kuin sain onneksi otettua tuosta tilanteesta kuvan, koska tämä kertoo äärimmäisen paljon omasta mielestäni. Tässä on tämmöinen maahanmuuttajataustainen tyttö mustan huivin kanssa, muistaakseni oli 6. luokalla. Sitten on tämä mustiin pukeutunut kaveri, oli muistaakseni 4. luokalla. Ja tämä poika tässä, tämä mustiin pukeutunut poika, niin kiinnitti huomioon ensimmäisestä päivästä lähtien, että sillä oli aina noin samat vaatteet päällä. Nyt voin kertoa, koska ei kasvoja näe, niin kiinnostava tarina sinänsä, että yksinään koko ajan, katsoin ikkunasta, niin välitunnilla sama juttu, istuu siellä yksinään niin syrjässä muista, kädet tälleen näin ja se huppu päässä. Sitten kun oli se vaihe, että valittiin, että mihin työpajaan haluaa mennä ja piti rastetta tai niin kuin laittaa 1-3 kiinnostavuusjärjestykseen, mihin haluaa, niin tämä merkkasi pelkästään rasti sen graffitin kohdalla. Sitten menin sanoin, että pitäisi laittaa niin kuin, että 1-3, että mihin haluaa eniten ja mihin sitten taas toiseksi eniten ja näin. Sitten sanoin, että en mä halua mihinkään muuhun, mä haluan vaan tähän. Sitten sovittiin, että näin on. Ja kaveri tuli sinne ja teki ihan niin kuin todella hienoja luonnoksia. Tietysti niin kuin 4-luokkalaiselta ei voi odottaa mitään niin kuin jäätävää mestariteosta, mutta tavallaan ne ajatukset ja niin kuin ideat, mitä sillä oli niissä piirroksissa, niin oli todella silleen edistyksellisiä ja niin kuin sillä tavalla hyvässä hengessä olevia. Ja sitten tehtiin se luonnoskollaasi ja sit just tässä kohtaa, mihin nämä tekee tämän Don't Give Up-tekstin, niin siinä kohtaa oli ne pressan naamat ja tänne tämä tyttö tekee semmoista niin kuin kaikki näkevää silmää ikään kuin sinne tuon maalauksen päälle. Sitten mennään vähän muualle. Tämä on muistaakseni, tämä on siis viime vuodelta Martin Laakson purettava ostari, jossa päästiin sitten ihan niin kuin oikealle seinälle tekemään kanssa. Nämä on 10-luokkalaisia muistaakseni nämä kaverit, jotka tuli sitten, niillä on semmoinen, kun enää ei ole niitä
erityisluokkia, vaan ne on niin kuin, mä en nyt muista sitä termiä tällä hetkellä, mutta joka tapauksessa tämä oli ikään kuin semmoinen omalla tavallaan erikoisluokka, ja he tulisivat tuonne vierailemaan, ja sitten taas päästiin tekemään yhdessä, ja tämä kaveri, kuten habituksesta näkyy, niin tykkää metallimusiikista, ja sitten se maalasi oman kuvansa tuohon, ja tämä ilmeisesti viittaa johonkin keikan jälkeiseen aamuun kautta muuta, mutta sitten taas noille pienemmille tietysti sanotaan, että niinku yrittäkää mahdollisimman rakentavaa. Et jos joku sinne jotain 420-sia tai jotain muuta rupeaa vetää, niin kyllä sitten täytyy sanoa, että se ei oikein välttämättä siihen kuudesluokkalaiseen juttuun vielä kuulu. Saatiin sitten neljäsluokkalaisen, mutta sitten taas tämän ikäiset, niin turha niille nyt oikeastaan sanoa, että se alkoholi on niin huono asia. Sitten tämmöinen produktio tehtiin Hyvinkäällä, ja tästä katsotaan, jos tuo hyperlinkki toimii. Tämä on aika tommoinen niin kuin minuutin kuva. Tämä video. Eli siinä on niin kuin monelta otettu jotain, ja sitten kaikki tekee lähes yhtä aikaa, ja sun täällä on semmoinen niin kuin yhteisöllinen teos siinä loppujen lopuksi. Tästä saan tän. Ei taas ole liian vaiheessa. Saanko minä jotenkin tämän tästä veksi? Jos sä vet sinne yläreunaan, niin sitten. Miks tästä? Tässä on oikeastaan nurkasta se suljetaksi. Tai se ihan oikeastaan. Ei. No. Vielä ihan oikeastaan nurkasta. Siis ihan koko pelä ihan koko. Se on halu. Oikeastaan? Niin, oikeastaan. No niin. Joo. Välinen osaaminen taas. Mut joo, siinä oikeastaan tässä aikataulu on jo varmaan mennyt sen suhteen ohi. Tuossa sitten linkkejä, noita voi katsoa esimerkiksi tuolta. Rudirokilla on hyvä toi englanninkielinen sen blogausvideo, missä kertoo, että minkä takia on hyvä kokoontaa beatboxingia koulussa, ja sitten Tim Halolta on noita eri kouluilta on eri, niin kuin siellä kuvataan aina viimeisenä päivänä se tavallaan niin kuin se video, jossa on ne viimeistelyt jokaisessa työpajassa, ja sitten loppujen lopuksi ne esittää sen biisin, se Sainmarkin Fighting biisin, ja se sitten ikään kuin näkevät itsensä sieltä videolta, ja sitten voivat jakaa sitä videota, ja sillä tavalla on niin kuin niille itselleen tärkeää. Mutta sitten nyt laitan vielä viimeiset kuvat, koska mun piti esiintyä tää ennen teitä, ja kun teidän piti aloittaa se silloin kello 16.20, niin mä ajattelin, että tämmönen, vaikka itse niin kun mä en ole ikinä kokeillut mitään huumeita, ja niin kun en mietojakaan, koska tiedän, on sen verran, että mulle se porttiteoria on just niin, että koska kun sitä spreemaalia pääsi kokeilemaan, niin kyllä se on niin pitänyt vetää ihan äärimmilleen. Niin tässä mennään vähän toisella tavalla ylös. Toi on sitten herra Hakkarainen tuossa Helsingin keskustassa, oli toi purettu talviruoan, niin sinne sitten tolleen maalasin muksuille myös. Mut siinä se.